Oi ei. Tuli se isä nousi tuolla jossain nukkumaan. Se nukkuu vieläkin se iskä. Niin. Älä ei kun sä istut siinä. Joo, mutta se nukkuu vieläkin. Aika leppana. Mikael. Se on se pieni velki. Äiti on tossa. Katso, se oikein näyttää, että alla minä olen. Oi että. Sekku. Hei Sekku. No. Tuu tonne, tuolla on tuo karhu, se kiipeää noitten tukkeen päälle. Joo, mä tuun. Yksi makas äsken tuon karusellin päällä. Siis se oli ihan tosi lähellä. Nää, tää on hyvin poseeraa. Mä näytän. Kato. Ihan lähellä. Joo. Kato tuota. Tuolla on oikein siis tuolla on tuolla. Siellä. Ei tuolla. No joo, siellä on semmonen toinen teline.